Olipa kerran erässä pienessä maalaiskylässä, ei ehkä kovin kaukana täältä, vanha mylly, jonka kunnosti eräs mylleri, Gunnar Huttunen. Siitä se hullun mylly sitten alkoikin. Olet sinä sen verran omituinen. Kunnassa ovat puhuneet, että sinut oikeastaan pitäisi ottaa kiinni ja viedä hoitoon. Mutta kun minä oikeastaan olen vähän hullukin vielä. Eikö neiti Kerhoneuvalle ole kirkolla kerrottu? Puhuvat kylällä, että sinä ole oikein tavallinen. Viime aikoina olen nähnyt ympärilläni vähän väliä yhä kummallisempia ihmisiä. Minä en suvaitse, että oman läänini metsissä ulvoo ihminen. Kun miehellä on tuommoiset otteet ja noin tavaton röyhkeys, on hänet pikaisesti pidätettävä. Pahan näköinen paikka tämä mielisairaala. Jos mulla olisi valta, niin päästäisin sinut menemään. Eiköhän sovita, että ne teidän mylläämiset on toistaiseksi myllätty. Mitä meinaat tehdä, jos pääset karkuun? Mylläri oli myllytön ja koditon mies, mutta aivoissa rakentui suunnitelmia metsäelämää varten. Se oli pitkä ja hauska kesähuttunen. Minusta sinun hulluutesi on kyllä ihan sopivaa laatua.